Jaha. Sitä on sitten 2 päivää loman alkuun vai? No 2 päivää. 2 päivää olisi. Justiis. Kiitos. No auttaaks toi kypärä? No aattepa ite, jos joka aamu herät niin pääkipeänä, että on aivan älytön olo, niin pakkohan se joku ratkaisu ite keksiä, kato. Taatokänni kypärä. Kyllä. Se on laitonta sekoitella omasta pullosta. Omasta pullosta? No aattepa ite, eihän tämä edes oo mun oma pullo. Mähän lainasin sitä Iisakilta. Mä etin oman pullon kotia. Sinähän se poliisi on. Pojat, sovitaan, että tää on yksityistilaisuus, niin silloin saa vähän tiputella. Sovitaan. Sitähän minäkin tästä asiasta on aina sovittu. Mitä ihan kaikki sähkanit oot saanut päähäs? Kaatokänni kypärä. Kato, Pekko on löytänyt itelle kartanlukija, ihan ite. Kypärä. Pojalle ainakin. Mopoillessa. Niin muuten. Turvavarustus pojalta puuttuu. Niin, eikö poika voisi ottaa tämän kypärä? Kato, ei se osaa kuitenkaan ite vielä ryypätä. Niin no jos tilapäisessä. No tilapäiseksi mä se aatelinkin, sano Aaltonen kun akka kuoli. Pidän nyt poikasta 2 päivää. Sitten nimittäin rymähtää konstaapeli kesäloman päällensä.